Joo, me löydettiin, me ollaan täällä Jokioisten hautuusmaan vierellä. Sitten me löydettiin täältä mielenkiintoinen löytö, tai Toni nyt lähinnä löysi. Meillä on hautakiviä täältä metsästä. Ja me ollaan koittu miettiä, että mikäköhän tää niinku pointti on, että ne on täällä. Tonilla oli tähänkin hyvä idea, että se voi olla semmonen, että on sukuhauta, ja sitten on tullut tila täyteen, niin sitten on täytynyt niinku uusia se hautakivi. Mutta olisiko se sitten sekään? Vai onko sitten tosiaan se, että on jäänyt paikka maksamatta ja sitten annettu se paikka toisille ruumiille. Eiks voisi olla joku semmonenkin? Mut en mä tiedä. Nämä on aika isoja, mut sitten taas toisaalta niinku tässä on yksi tämmönen. Hauta, kivi, missä on, mitä sä sanoit, 50 on. Ja siinä olisi ollut kuudennelle, olisi ollut vielä paikka, tuossa niin kuin on tilaa. Kyllä, mutta ehkä ne on tullut siihen tulokseen, että tehdään kokonaan uusi. Ja sitten muutenkin, kyllähän tämä on puhdistettu tuosta meinaan. Tähän on puhdistettu, että siinä on käynyt kyllä urakoitsija varmaan katsomassa, että kannattaisiko se tuohon rakentaa. Se on tosiaan, että kun se on pakko se päivittää, jos sinne laitetaan niin kuin enemmänkin sit niitä vainajia. Joo, mutta aika mielenkiintoista, että ne on niin kuin tässä tälleen. Ja näin niille sitten käy, että kun se kivi tulee täyteen, niin sitten vaan siirretään johonkin. Kyllä nämä varmaan murskaimeen menee, kyllähän nyt tää on ihan hyvää kiveä. On. Tai hio vaan pois vähän siitä, että sekin, niin, että sitten voi niitä tarjota eteenpäin. Kyllä. Mut on tää aika hurja, että ne on tälleen täällä. Ehkä ne on. Aika spookikin sillä lailla. Ehkä onkin joku varasto, jos nää kato tekee kiviä tuolla itse. Joo. Että ne hio sitten täältä. Kyllä. Sitä mukaan. Kyllä. Nyt lähdetään pois täältä hyppiset syö, mutta mulla on sortti. Hurja! Hurja juttu! Joo, täältä tähän.